Tervetuloa kanssamme Konecranes Agile-webinaariin tänne Kalajoelle Steelcomet Oy:lle. Aiheena tänään toimintavarmuutta tarkalla varastohallinnalla ja hankintaprosessin automatisoinnilla. Minun nimeni on Jarkko Hemmi ja toimin Konecranes Agile-liiketoiminnassa myyntipäällikkönä. Tässä vieressäni on Steelcomet Oy:stä tuotepäällikkö Teemu Kurikkala. Ja hienoa, että saimme tulla tänne vieraaksenne Steelcomet Oy:lle. Aluksi webinaarin kulusta pari sanaa. Tapahtuma tallennetaan Steelcomet Oy:n luvalla. Eli tapahtuma on uudelleen katsottavissa ja sitä edelleen jaettavissa tapahtuman jälkeen. Q&A-osioon kysymyksiin ja kommentteihin käyttäkää kysymykset vastaukset osiota. Vastaamme kysymyksiinne esityksen aikana ja eritoten esityksen loppupuolella olemme varanneet siihen aikaa. Agilon. Mitä Agilon on? Mennäänpä siihen muutamalla sanalla siitä. Agilon ratkaisu on tuote, mutta myös palvelu, joka uudistaa ja optimoi varastohallinnan sekä materiaalin käsittelyprosesseja. Agilon ratkaisu on uuden sukupolven materiaalihallintaratkaisu, jossa on mukana älyä, automatisointia, teollista internettiä. Täydellinen palvelukokonaisuus, joka on saatavissa myös osissa Agilon muokattavissa tarpeiden mukaan ja integroitavissa yrityksesi järjestelmiin. Kuluvien vuosien aikana ollaan todistettu kyvykkyytemme, parannettu tehokkuutta lukuisissa asiakkuuksiemme prosesseissa, oli sitten kunnossapidon, tuotannon tai jakelun toimintoja. Mutta nyt annan puheenvuoron Teemulle ja kerrotko meille ensin vähän itsestäsi ja Steelcomet Oy:stä. Tervetuloa Kalajoelle. Steelcomet on betonitehtaiden ja betonituotteiden valmistusjärjestelmien toimittaja. Pääpaikka meillä on täällä Kalajoella, jossa konepaja on toiminut 40 vuoden ajan. Lisäksi meillä on suunnittelutoimisto Kempeleessä ja automaatiosuunnittelua Tampereella. Markkina-alueet on Skandinaavia ja Pohjois-Eurooppa. Ja tarjoamme asiakkaille betonitehtaita avaimet käteen periaatteella ja myös elementtitehtaiden laitteita, kuten massan kuljetusjärjestelmiä, valumuotteja meiltä löytyy. Tuotantotila täällä Kalajoella näkyy tässä kuvassa ja se koostuu hitsauskokoonpanosta, pintakäsittelystä ja kokoonpanosta. Tässä keskellä tämä siivirakennus on meidän varasto, johon tämä Agilon on sijoitettu. Ja lähtötilanne tähän Agilonin hankintaan, eli meillä oli suuri määrä nimikkeitä, joita hallittiin ERPin kautta manuaalisesti, ja se oli hyvin työlästä, eikä ne saldot tahtonut siellä pysyä ajantasalla. Ja sitten nimikkeiden tietoja oli hankala saada hallittua. Komponenttipuutteita alkoi olemaan kokoonpanon vaiheessa, jotka aiheutti sitten seisokkeja. Ja lisäksi tämmöisiä projekteille varattuja ja huollon tarvitsemia komponentteja oli vähän hankala erottaa joskus, että ne meni sekaisin tuolla varastolla. Sitten pieni hankintaorganisaatio haluttiin tällä tilaamisen automatisoinnilla helpottaa tätä oston työtä. Ja lisäksi hankinta-aikaan meillä oli tämmöinen kahden toimitilan yhdistäminen, eli varastotilalle oli lisää tarve ja sitten tällä saatiin näitä hyllymetrejä lisää. Kyllä, kerroit, että aiemmin teitte manuaalisesti kirjaukset ja saldot eivät pysyneet aina ajan tasalla. Osaatko kertoa, kuinka paljon aikaa säästyi
Agile-ratkaisun avulla? Joo, kyllä viikkotasolla puhutaan usean työtunnin säästöstä varastotyön ja hankinnan osalta. Kyllä. Kerrot, että komponenttipuutteet kokoonpanon vaiheessa aiheuttivat turhia seisokkeja. Voitko kertoa hieman lisää tästä? Eli yhden osan puute tuolla kokoonpanon vaiheessa, niin se voi aiheuttaa sitten pahimmillaan usean vuorokauden keskeytykseen siihen työvaiheeseen. Ja nyt kun meillä on tämä Agilon, niin on kyllä niin kuin vakiotuotteiden osalta päästy eroon tämmöisistä puutteista. Kyllä. Kiitos teille. Kuulemme varmasti kohta lisää hyödyistä. Kerrotko vähän, kuinka käytätte Agilonia? Eli jokaisella työntekijällä on PIN-koodi tänne järjestelmää, jolla he kirjautuu tällä näpeilemällä tämän koodin, tai sitten on mahdollisuus sormenjäljellä tunnistautua. Ja sitten nimikkeiden haku tapahtuu tuolta käyttöpisteeltä joko syöttämällä sinne tuotekoodi, tai yleensä se on tuon nimikkeen nimen perusteella. Selataan sieltä ja sitten syötetään sille noudolle kustannuspaikka, projektinumero, ja sitten se tehdään nouto tai palautus samalla tavalla. Sitten meillä on myös ulkoisen varaston nimikkeitä, eli tämmöisiä, joka ei fyysisesti mahdu tänne laitteeseen, niin niiden hallinta on tämän Agilonin kautta. Ja sitten täydennyksiä hoitaa meidän varaston työntekijät, taikka sitten meillä on muutama toimittaja, jotka niin kuin pitää huolen heidän tuotteistaan, että he käy niitä tänne joka viikko sitten täydentämässä. Ja sitten meillä olisi myös tämmöinen toimittajan noutovaraston mahdollisuus tähän. Tai sitä ei ole vielä otettu käyttöön. Kyllä. Agilon automaattitilauksia, kun käytätte, niiden kautta saitte kustannussäästöä, niin miten se näkyy teidän arjessa? No, kyllä se näkyy, että tämmöisiä turhia etsimisiä ja että lähdetään jostain hakemaan sitä tehtaan ulkopuolelta sitä osaa, niin kyllä semmoisista on niin kuin päästy eroon. Kyllä. Kuinka henkilöstö otti muutoksen vastaan ja kuinka saitte heidät sitoutumaan muutokseen? No, kyllähän se aluksi aiheutti vähän muutosvastapintaa, kun ei löytynyt ne nimikkeet sieltä vanhoilta paikoilta ja sitten avohyllystä, ja uuden järjestelmän opettelu ja näin poispäin, mutta kyllä se nyt ajan kanssa sitten on lähtenyt sujuun ja ei siinä tänään ole ongelmia. Kyllä. Sitten päästäänkin kiinnostavaan tärkeään aiheeseen. Kerrotko järjestelmän tuomista hyödyistä? Miten teillä löysitte hyötyjä tähän Agilon järjestelmään? Eli suurin hyöty on varmasti tämä komponenttien saatavuuden varmistuminen. Sitä kautta tuon toimitusvarmuuden parantuminen. Ja sitten tuo varaston hallinta kokonaisuudessaan on parantunut, kun nämä suurin osa nimikkeistä on nyt tämän yhden järjestelmän takana, niin ne on sieltä helposti saatavilla. Lisäksi varaosan myyntiin tämä tuo parannusta, koska sieltä nähdään nämä saldot reaaliajassa ja voidaan aina sitten
sitten asiakkaalle kertoo, että löytyykö meiltä tämmöinen osa. Ja sitten ostajan työmäärän, manuaalisen työn vähentyminen ja myös projektien jälkeenlaskennan tarkentuminen, koska nämä nimikkeiden kirjaukset nyt menee tuon automaatin kautta, niin on tarkempaa. Ja inventaariot on helpottuneet huomattavasti. Kyllä. Kiitos Teemu. Kerro ostajan työmäärän vähentyneen automatisoinnin ja automaattitilausten ansiosta. Osaatko arvioida, kuinka paljon ostopuolella hankinnassa aikaa säästyy nyt muuhun? No varmasti useasta työtunnista viikkotasolla puhutaan. Hieno kuulla. Mainitsit myös inventaarion helpottumisessa. Missä määrin Akilon helpotti inventaaria? No tämmöisten pienten nimikkeiden laskeminen on jäänyt pois, että kyllä se on usean työpäivän säästö vuositasolla. Kyllä. Kuinka tavaran toimittajat ottivat tämän digitalisaation automaation vastaan? Joo, eli silloin kun tämä hankittiin, niin tämä oli uusi systeemi myös heille, ja kyllä sieltä epäiltiin, että toimiikohan tämmöinen. Mutta nyt sitten näitä on heidän muillakin asiakkailla, ja tämä on arkipäivää kyllä, että ei ole tänä päivänä. Kyllä. Kiitos Teemu. Tuo onkin hyvä esimerkki Akilon automaattitilausten hyödyntämisestä yhdessä tavarantoimittajien kanssa. Kuulijoille mainittakoon, että Akilo voidaan integroida eri toimittajien, MRO-toimittajien järjestelmiin, ja niin kuten on toteutettukin. Vielä lopuksi yhteenvetona, mikä tai mitkä Akilon hyödyt ovat teille täällä Kalajoella merkittävimmät, tärkeimmät? No kyllä se merkittävin hyöty on tuo komponenttien saatavuuden varmistuminen. Tämä lopputuotteen toimitusvarmuuden parantaminen sen kautta. Ja sitten siellä on myös on nämä oston työmäärän vähentyminen ja tämä tarkempi varastokirjanpito, inventaarion nopeutuminen. Kyllä ne on merkittäviä hyötyjä. Kyllä, hienoa. Kiitokset Teemu. Seuraavaksi siirrytään katsojakysymysten pariin. Katsotaan sieltä Q&A-osiosta, mitä sinne on tullut kysymyksiä. Siellä kysyjä kysyy, millainen on ollut Akilonin toimintavarmuus? Onko ollut pitkiä seisokkeja? Meillä on varmaan vuorokauden kestänyt seisokki ollut pisimmillään. Kyllä tällä piti käydä konekriisiltä, käytiin paikan päällä huoltamassa. Sitten tämmöisiä lyhempiä katkoja on ollut, millä on tuolla etätuolla hoidettu ongelma kuntoon, niin ei ole ollut pitkiä katkoja. Niin. Kyllä, kiitos. Mainittakoon että kuulijoille, että Konecranes Akilon service. Meillä on koko ajan yhteys asiakkaidemme Akiloneen ja pystytään etäyhteyden avulla korjaamaan mahdolliset vikaantumiset, että todella harvoin tarvii sitten paikan päällä käydä. Eli 24/7 ollaan kiinni Akilonissa. Mitkä olivat Steelcametin Akilonin hankintapäätöksen kriteerit? Osaatko vastata tuommoiseen? Joo, kyllä. Eli haettiin meillä oli tämän varastotilan lisätarve. Siihen tämä
vastaus. Ja sitten oli tämä tilausten automatisointi, eli tämä ostajan työmäärän vähentäminen. Ja tässä oli niin monta asiaa, mikä puolsi tätä akilonia. Kyllä. Ja kuten siinä Teemu sanoikin niitä hyötyjä, niin sieltä löytyy varmasti niitä hyötyjä sitten vielä lisääkin. Voiko Akilonin yhdistää ERP-järjestelmään? Mitä haluatko ensin vastata? Joo, meillä on tämä C9-tonninen ERP on yhdistetty Akiloniin. Kyllä. CGI-järjestelmää ollaan muihinkin järjestelmiin. Reilu 30 ERP-järjestelmää ollaan toteutettu integraatio. Ja tietysti aina ensin määritellään vähän tarkemmin, että minkälaiseen käyttökohteeseen se Akilon on ajateltu sinne asiakkaalle. Ja sen jälkeen on sitten helpompi miettiä, tarvitaanko ERP-integraatiota. Ja jos tarvitaan, niin sitten lähdetään miettimään, mikä se ERP tosiaan on. Ja sitä integraatiota ja määrittelemään, mitä sanomaviestejä tarvii Akilonin ja ERPin välillä liikuteltavan. Ja välttämättä sitä ERP-integraatiota ei tarvi, mutta jos on vähänkin tuotannollista tai kunnossapidon toimintaa, niin kyllä sitten löydetään parempi hyötykin sieltä Akilonin käytöstä. Mutta niin taisi olla, että teilläkään ei ihan heti sitä ERPiä toteutettu, että jonkun ehkä oli käytössä ja sen jälkeen sitten vasta toteutettiin. Kyllä. Kyllä. Hyvä. No seuraava kysymys olikin sitten, että kuinka Akilonin saa hankittua? No Akilonin saa hankittua siten, että ensiksi tietysti vähän tarkastellaan sitä Akilonin asiakkaan prosessia. Onko se nyt sitten tuotantoa, kunnossapitoa, jakelun toimintaa? Ja sen jälkeen sitten vähän tarkastellaan tarkemmin sitä prosessia, että minkälaiset transaktiomäärät on päivätasolla, viikkotasolla, kuukausitasolla, paljonko sillä on korkeutta käytettävissä ja paljonko käyttäjiä käytössä, minkä verran nimikkeitä päivittäin, viikoittain, kuukausittain, vuosittain käsitellään. Ja kun ollaan ne speksit määritelty sitten tarkemmin, niin lähdetään tarjoamaan asiakkaalle sitä Akilon-ratkaisua. Ja asiakkailla on tänä päivänä kaksi vaihtoehtoa. Joko investoida itselleen tai jää tämmöinen pieni kuukausittainen palveluveloitus, tai toinen vaihtoehto, tämmöinen vuokrapalvelumalli, renttaa, leasing-malli. Asiakas maksaa kuukausittaista vuokrapalvelumaksua, ei mitään muita kuluja siihen. Ja riippuen nyt sitten asiakkaan toimintaperiaatteista, niin kumpaan hän päättyy, mutta molempia tänä päivänä menee ja on tavallaan ne vaihtoehdot olemassa. Sitten katsotaan, mitä siellä on muita kysymyksiä. Mainitsetteko esimerkkejä tavarantoimittajista? Näkevätkö tavarantoimittajat toistensa tuotteet? No, hyvin tyypillisiä on nämä valtakunnalliset MRO-toimittajat, eli mainitsen Byrd, Ahlsell, Rexel, SLO, Onninen, Etra, Tools, Toolman. Myös muitakin siellä on. Missään nimessä tavarantoimittajat eivät näe toistensa tuotteita, ainoastaan omat. Ja teilläkin on näitä muutamia tuossa luettelemani. No siinä tulikin jo, onko ollut teknisiä ongelmia, miten niistä selvitään. Kuten sanoin, niin etäyhteyden avulla hyvin ja pystytään pureutumaan niihin. Ja kuten Teemu mainitsikin, miten heillä on toiminut, niin on ollut päivän mittainen seisokki ja siitä on selvitty hyvin. Ja voiko Akilonia ohjata myös tietokoneelta? No Akilonia ei voi ohjata tietokoneelta. Käyttäjät käyttää käyttöpisteeltä ja toimihenkilöiden työkalu on sitten se portaalin työkalu, missä hallinnoidaan niitä nimikkeitä, pakkauksia, automaattitilauksia.
saldohälyrajoja, henkilötietoja, käyttäjäryhmiä. Ja se on toimihenkilöiden työkalu ja tietysti etäyhteys sitten pystyy ajamaan tarvittaessa sieltä Tampereelta Akilon tehtaalta niin robottia ja liikuttelemaan pakkauksia myöskin etäyhteyden avulla. Mutta tietokoneita ei voi käyttää, että käyttäjät käyttää siitä käyttöpisteeltä. Ja katsotaanpas, mitä siellä on muita kysymyksiä. Poimiiko Akilon halutun kappalemäärän nippeleitä vai tuoko tarjolle koko pakkauksen tai varastolaatikon? Eli Konecranes Akilon robotti tuo sen käyttöpisteellä sen kyseisen nimikelaatikon ja kertoo siitä, tai tietysti henkilö ottaa siitä sen tarvittavan määrän, mitä hänen on tarve. Jos on keräilyominaisuus käytössä, niin Akilon kertoo siihen, montako kyseiselle keräilyriville tarvitaan tätä kyseistä komponenttia kerättävän, ja henkilö ottaa sen määrän ja samalla myöskin tarkastaa sitten saldon. Eli on aina se reaaliaikainen saldon seuranta siinä mukana nimikkeen, komponentin, nippelin käsittelyssä. Ja kiitokset Steelcamet Oy:lle, kiitokset Teemulle, kuulijoille mielenkiinnosta Akilonia kohtaan ja loistavista kysymyksistä. Toivottavasti webinaari oli teille hyödyllinen ja ei muuta kuin lopetellaan pikkuhiljaa. Joo, kiitoksia vaan ja hyvää kesää. Ja olettehan minun yhteydessä, niin mietitään Akilon ratkaisua teidän tarpeisiinne. Ja käykää klikkaamassa LinkedIn-sivustolla Konecranes Akilon LinkedIn-seurantaa. Akilon webinaarisarja saa jatkoa. Kerromme seuraavista tapahtumista muun muassa siellä LinkedIn-sivustolla. Ja tervetuloa osallistumaan uudelleen. Kiitokset ja näkemiin ja oikein hyvää kesää.